rautatieasemalla saattelin vaimoni Annen matkaan tuonne Kokkolaan. Tuli Tampereen junalla ja vaihtaa Tampereella junaa ja menee sitten Kokkolaan. Pari päivää sain pitää taas häntä täällä Turussa mun mukana ja äitien päiväksi meinaan mennä sitten hänen luokseen sinne Kokkolaan. Mutta ajatus tuli mieleeni, me oltiin päivällä ystäväperheen kanssa tuolla Raision satamassa ja siinä meijerin telakan vieressä siinä on semmoinen uusi laituri ja uima paikka tehty siihen ja oikein hyvä semmoinen virkistäytymispaikka, niin me oltiin siellä kahvittelemassa, kun nyt on tää aika, niin ei viitsi kenenkään luokse sisälle mennä ja heidänkin on sellainen, että vanhusten 86-vuotiaan äitinsä kanssa rouva tekemisissä, niin ei oteta mitään riskejä ja siksi valitsimme paikaksi semmoisen mahtavan aurinkoisen paikan tuolla meren rannalla ja siellä mä voimakkaasti rupes puhuttelemaan sananlaskut 27 ja 17 ja 9 jakeet siitä, että rauta rautaa hio ja ihminen toistansa ja niin kuin kasvot kuvastuvat vedestä, niin ihminen toisessa ihmisessä. Sitten siinä on, puhutaan sosiaalisista suhteista ja sosiaalisten suhteiden vaikutuksesta meidän elämäämme ja meidän mielenterveyteemme ja meidän mielialaamme. Siinä puhutaan puutarhahoidosta muun muassa siinä samassa yhteydessä ja tarkoittaa sitä, että meidän sosiaalisilla suhteilla, semmoisilla hyvillä sosiaalisilla suhteilla on semmoinen stimuloiva vaikutus. Ne vaikuttaa meidän mielialahormonitoimintaan ja ne piristää meidän elämää ja jopa saa aikaan terveyttäkin. Ja se on täysin positiivinen vaikutus, vaikka me joskus ajatellaan, että rauta rautaa hioo ja meillä on semmoinen negatiivinen ajatus, että minulle on annettu hiomakiveksi tuo toinen ja jopa aviopuolisotkin saattaa ajatella tällä tavalla. Jatkan vielä vähän täältä meidän parvekkeelta aamuterassilta. On täällä aamukahvia juomassa ja ehkä tuo ajatus tuosta sosiaalisista suhteista oli senkin takia, kun lueskelin Ristinvoittoa viime viikolla ja Petri Mäkilä kertoi siinä parista yhdysvaltalaisista pastorista, jotka vähän niin kuin uhosi tätä koronakriisiä ja koko koronan vaikutusta vastaan ja jopa seurakuntaa innoitti lyömään laimin näitä vaatimuksia ja karanteeneja ja etäisyyksiä ja kaikkea semmoista. Ja siinä sitten huonosti kävi, että kumpikin on nyt tällä hetkellä kuolleet ja toisen pastorin perheestä 4 on vakavasti sairastunut ja todella ikäviä asioita. Samaisessa lehdessä oli myöskin vähän tuosta muuta uutista ja siellä muun muassa luki näin, että kotikaranteenikausi kasvattaa nettipornon kulutusta myös uskovien parissa. Porno on tähän mennessä seurakunnalle suurin syöpä ikinä, kommentoi apologiakirjailija Josh McDowell The Christian Postille. Se tuhoaa juuri tällä hetkellä enemmän kirkkoja, enemmän pastoreita, enemmän avioliittoja sekä enemmän ihmisten elämiä ja ihmissuhteita kuin mikään muu on tehnyt samanaikaisesti historiassa. Aika järkyttävää tekstiä ja järkyttäviä ajatuksia. Tuo tavallaan semmoinen kahtia jako, tämä vaikutuksen, koronavaikutuksen kahtia jako tulee hyvin esille näissä, että me ymmärrämme, että me voidaan käyttää aika hyödyksi, tutkia Jumalan sanaa, olla rukouksessa. Meillä täällä Turussa oli eilen myöskin semmoinen yhteinen rukous, että meillä on semmoinen WhatsApp-ryhmä, missä avataan aina kello 18-20 tiistai-iltaisin ja yhdessä rukoillaan kodeissa. Ja sinne siihen ryhmään saa jättää sitten rukousaiheet ja rukoillaan kaikki niiden puolesta. Ja me ollaan koettu se todella hyvänä. Eräs nuori sai sydämelle tällaisen ajatuksen ja hän on toteuttanut sen ja pitää yllä sitä. Ja me ollaan koettu se todella hyvänä. Ja sosiaalisia suhteita somen kautta, se on aika erikoinen ajatus. Sosiaaliset suhteet on jotain muuta, sitä ei voi oikein niin kuin somen kautta täysillä toteuttaa. Mutta me voimme Jumalan hengen avulla toteuttaa sosiaalista suhdetta Jumalan kanssa. Tänä aikana minulle erityisesti tulee mieleen tänä aamuna se, kun Jeesuksesta sanotaan siellä Emmauksen tien kulkijat, että hän avasi heille kirjoituksia. Kun ollaan Jeesuksen kanssa tekemisissä ja käytetään aika tehokkaasti hyödyksi,
Jumalan valtakunnan näkökulmasta, niin me koetaan tuota valtavaa asiaa, että Jeesus avaa meille kirjoituksia ja meidän sosiaalinen suhteemme Jumalan kanssa toimii, on elävää ja se vaikuttaa, ei vaan meidän elämää, vaan meidän kauttamme muiden elämään. Hoidetaan itseämme, hoidetaan toisiamme ja pidetään huoli toisistamme. Siunausta sinulle, ystävä.